your mouth and worship Him. Don't open your mouth and give Him the praise. If you think God has not done nothing or you can find nothing out, just say that God will lift you up on high. Just say God will lift you up on high. You can also wave unto Him as a sign of your surrender, as a sign of your worship, as a sign of making Him the King of Kings and the Lord of Lords and Lords. Oh, somebody express your gratitude to God. Express your gratitude. Express it in however way. In the name of Jesus, we worship you, God. I give it all to you because, Father, you deserve it. I worship you. I give you all the praise. I give you all the honor. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Here I am to worship. Here I am to bow down. And here I am to say that you are my God. You are altogether. Oh yes, Lord. Altogether. Altogether, Lord. Altogether. I worship you, God. One more time. So here I am to serve, worship you, Lord. Here I am to bow down. Here I am to say, I declare that you are my God. I worship you. Oh yes, Lord. You are all together, all together, but still be in the mood of worship. Ole tässä ylistyksen ja palvonnan hengessä. For the God that we serve is the King of Kings. Sillä Jumala, jota me palvelemme, Herrojen Herra ja kuningasten kuningas. Jesus, we love you. Jeesus, me rakastamme sinua. We give it all to you because you deserve it. Me annamme sulle kunnia, koska sinä ansaitset sen. Halleluja. We will be silent before the Most High God. Lauletaan kaikkein korkeimmalle Herralle. Halleluja. Touch your people, Lord. Herra, siunaa kansansa. Speak to your people, Lord God. Herra, puhu kansallesi. That have come, O God, with weary hearts. Herra,
God here so much. Minä koen Jumalan läsnäolon täällä voimakkaasti. Jesus, we give you praise. Jeesus, kosketa. Halleluja, kiitos. Jesus. Worship you, Lord. Herra, me palvomme sinua. Our God is an awesome God. He reigns Halleluja. from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Oh, we sing Herra, me solemnly to God. One more time. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power. Our God is an awesome God. Meillä on mahtava Jumala lausussa. Our God On Herramme väkevä. is an awesome God. Hän hallitsee valtaistuimellaan. Viisaudellaan. Voimallaan. Jumalamme on väkevä Jumala. Halleluja. Is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome. Halleluja, halleluja, halleluja. Wherever you are, just wave unto the Missä King. sinä olet? Nosta kätesi. Halleluja. Kiitos Jeesus. Halleluja. Halleluja. Mighty God, Väkevä Jumala. everlasting Father, Iankaikkinen. Prince of Peace. Rauhan ruhtinas. Oh, the I am that I am, Minä olen se, joka minä olen. the King of Kings. Kuningasten kuningas. Oh, others trust in horses Hän ratsastaa and in the valkoisella power lapsella. that they have. Ja hänellä on valta. We know the name of the Lord. Me tunnemme Herran. The name of the Lord is a strong tower. Herran nimi on Oh, the väkevä. name of the Lord is a strong tower. Bible said the righteous run into it. Halleluja. Valkoiskas juoksee sinne ja saa turvaa. Herra, palvomme We give it sinua. all to you. Herran, kaiken kunnian nyt. Today, Father, we join our hearts and we say, Father, Herra, me glory, yhdistämme honor, sydämemme and ja praise be palvomme unto ja you. ylistämme ja rukoilemme We sinua. say, Father, there is none like you. Herra, ei ole We yhtään say, sinua Father, you are kaltaista. all in all. Isä, We sinä join the olet heavenly hosts and we say, holy, holy, and holy, holy, and holy, holy, and holy, holy, and holy, holy. Be unto your name. pyhä, pyhä. You are all in all, Sinä Lord. olet kaikki kaikessa. Take your glory. Herra, Take your glory. Take your glory. ota Herra vastaan ylistyksemme. And all the saints shall shout, Amen. Unto the Lord, Amen. Minä olen tämän lähetysseurakunnan pastori ja omalta puoleltani toivotan tervetulleeksi myöskin muut järjestävät tahot, eli I'm the pastor of lähetysseurakunta. I want to wish all the organizing participants welcome. antakaa raikoit aplodit Let's itse. give a hand to yourself.
Meitä on täällä vähän toista sataa, en tiedä kuinka paljon meitä on tällä hetkellä, mutta kun suljet silmäsi, voit ajatella, että maailmalla löytyy tällä hetkellä parisastaa miljoonaa ehkä, jotka rukoilevat tänään kanssamme. We are here probably over 100 people, but when you close your eyes, you can see over 200 million people praying today. Me rukoilemme ja pyydämme, että Jumala ilmestyy meidän maallemme ja koko maapallolla tänään. We are praying that God will reveal himself to us and to the whole world today. Tällä tapahtumalla on vuosia ollut yksi teema. This event has had one theme all through these years. Ja tämä teema löytyy Raamatusta toisesta aikakirjasta. And you can find it from the Second Chronicles. Luvusta 7, chapter 7, ja jakeesta 14. verse 14. Mutta minun kansani, He was there for a moment, please. Mutta minun kansani, joka on otettu minun nimiini, But if my people who are taken to my name, nöyrtyy ja he rukoilevat ja etsivät minun kasvojani, if they humble themselves and pray and seek my face, ja palajavat pahoilta teiltänsä, and return from their wicked ways, niin minä kuulen taivaasta, then I will hear from heaven, ja annan anteeksi heidän syntinsä, and I will forgive them their sins, ja teen heidän maansa jälleen and terveeksi. I will heal their land again. Se on väkevä, vahva Raamatun paikka. It's a mighty verse from the Bible. Ja se on kantanut tätä liikettä eteenpäin. And it has carried this movement forward. Ja uskon näin, että se voi vahvistaa myöskin sinua sinun rukouselämässäsi. And I believe it can strengthen you in your life of prayer. Mutta se samalla esittää meille haasteen. But it places in front of us a challenge as well. Meidän täytyy kääntyä pois pahoilta teiltämme. We must turn away from our wicked ways. Se on ehto, jonka Jumala laittaa tähän. That's the condition that God has put here. Ja rukoilen ja toivon sitä, että tämä sanoma kiirii meidänkin maassamme Jumalan kansan keskellä. And I pray and my heart wish is that this challenge is heard throughout the people of God in this land as well. Ja sen jälkeen he ottavat myöskin vastaan sen lupauksen, jonka Jumala antaa. And after that they can receive the promise that God has given. Että Jumala ilmestyy meidän kansamme keskellä ja parantaa meidän maamme. And that God will reveal himself in this nation and heal our land. Ja me voimme tehdä sen yhdessä, tulimmepa mistä tahansa. And wherever we are from, we can do this together. Uskotko siihen? Do you believe that? Amen. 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 Ehkäpä annan tässä puheenvuoron Pasille lyhyesti kertoa tämän If you translate me. Ai niin joo. Onkin vaan. Okay. You can do it. I can do it. Yes. But not at the same time. Okay. Ystävät, lämpimästi tervetuloa minun puolestani. Tämän Global Day of Prayer-tapahtuma järjestää Suomen evankelinen allianssi yhdessä pääkaupunkiseudun kansainvälisten ja etnisten seurakuntien kanssa. Global Day of Prayer alkoi 2001 kaupungista, kokosi stadionille 45 000 ihmistä. Ja tähän mennessä, niin kuin Petri kertoi, niin 200 miljoonaa ihmistä 220 maasta kokoontuu tänään tämän maailman rukouspäivän merkeissä. Ja näky oli tuossa, niin kuin mainittiin. Suomessa tuli vuonna 2004. Patmos lähetyssäätiön lähetysyhtiö Pirkko Säilä silloin sai tämän sydämelle, taisi olla vieraana kaupungissa ja tuli silloin tänne Suomeen. Ja olemme olleet tuolla eduskuntatalon portailla ja eri kirkoissa, mutta nyt viime vuosina aivan erityisesti kansainvälisten seurakuntien kanssa. And I am so glad and I am so blessed to see people from all over the world who are from Asia. Okay, where are you from? Korea. Korea. Let's give a hand to Korea. God bless Korea. Anywhere else? Indonesia, Philippines, Sweden. Where? They're here in spirit. Okay. And then from Nigeria, who are from Nigeria? Praise God. You have Nigeria. God bless you. Ghana. Other countries? Cameroon. Hallelujah. Nigeria. All over the world. And Liberia. God bless Liberia. Where? Zambia. Amen. One more. Kenya. Hallelujah. And from Finland.
olemme erityisen iloisia siitä, että tänä vuonna Church of Pentecost, joka kokoontuu täällä pastori Edmund Appia, on ottanut meidät vastaan. Joten let's give hand to church. Somebody, hallelujah. We are grateful to God for bringing us together for such a momentous occasion like this. Me olemme kiitollisia Jumalalle siitä, että hän on tuonut meidät yhteen tällaiseen merkittävään yhteisen tapahtumaan. For us to be part of the Global Day of Prayer 2015. Niin, että me saamme olla osa maailman rukouspäivää 2015. We thank the partners Evangelical Alliance Finland. Me kiitämme yhteistyöstä Suomen evankelista allianssia. And this handsome young man. Ja tätä ikään hyvää nuorta miestä. For calling on us to host or co-host this year's event. Joka kutsui meidät olemaan isäntänä tässä tämän vuoden tapahtumassa. We want to bless the name of God for such a time like this. Me haluamme siunata Herran nimeä, kiittää Herran nimeä tällaisista ajoista. And we bless you. Ja me siunaamme sinua. For taking time of your busy schedules, leaders and the rest. Että olet ottanut aikaa kiireiseen aikatauluusi, niin seurakuntien johtajat kuin kaikki muutkin, ollaksenne täällä. To be part of this august occasion. Ollaksenne osa tätä tärkeää tapahtumaa. Just turn to your neighbor. Käänny siinä vieressä olevan puoleen. And tell him or her. Ja sano hänelle. That may God bless you. Että Jumala sinua siunatkoon. And shine his face towards you. Oh, say it
Chronicles 7. Avain Raamatun kohdasta, joka meillä on toisesta aikakirjasta luvusta 7. We are reading the 13 to 16 verses. Me luemme jakeesta 13 jakeeseen 16. Second Chronicles 7. Toinen aikakirja 7. Verses 13 through to 16. Jakeesta 13 jakeeseen 16. When I shut up the heavens, jos minä suljen taivaan, so that there is no rain, niin ettei tule sadetta, or I command the locusts, jos minä käsken heinäsirkkain to devour the land or send a plague among my people, syödä maan, tai jos minä lähetän ruton kansaani, if my people, mutta jos minun kansani, who are called by my name, joka on otettu minun nimiini, will humble themselves nöyrtyy and pray ja he rukoilevat and seek my face ja etsivät minun kasvojani and turn from their wicked ways, ja palajavat pahoilta teiltä, then I will hear from heaven niin minä kuulen taivaasta and will forgive their sins ja annan anteeksi heidän and syntinsä will heal their land. ja teen heidän maansa jälleen terveeksi. Now my eyes will open Nyt minun silmäni ovat avoinna and my ears attentive to the prayers offered in this place. ja minun korvani tarkkaavat rukouksia tässä paikassa. I have chosen Ja minä olen valinnut and consecrated this temple ja pyhittänyt tämän temppelin, so that my name may be there forever. että minun nimeni olisi siinä iäti. My eyes and my heart will always be there. Ja minun silmäni ja sydämeni tulevat aina olemaan siinä. This is an answer to prayer. Tämä on rukousvastaus. The prayer of King Solomon. Rukous, jonka kuningas Salomo rukoili. For us to be able to get a picture of what was happening, Jotta me saisimme käsityksen siitä, mitä tässä oikein tapahtui, we will need to go to the 6th chapter. niin meidän pitää mennä 6. lukuun. And in the 6th chapter, Ja 6. luvussa, we see the occasion was ja me näemme, mitä siinä oikein tapahtui. Solomon has built a temple for God. Salomo oli rakentanut temppelin Jumalalle. Beloved, God has called us to be part and parcel of building His kingdom. Jumala on kutsunut meidät, rakkaat ystävät, olemaan hänen temppelinsä rakentajia. No matter what we do on this earth, Ihan sama, mitä me tässä elämässä ja maailmassa olemme tekemässä, if it does not contribute to the building of the kingdom of God, jos se ei merkitse sitä, että me rakennamme Jumalan valtakuntaa, we have gone amiss. niin silloin me olemme menneet We have harhaan. missed the point altogether. Me olemme kokonaan menneet harhaan. Because the Bible says heaven and earth shall pass away, Koska Raamattu sanoo, että taivas ja maa katoavat, but my word mutta minun sanani shall abide ei koskaan katoa. forever. Ei koskaan katoa. Somebody say amen. Joku sanoisi aamen. Let me give you some insights in this chapter. Haluan kertoa sinulle jotain tästä luvusta. Israel is a type of the kingdom of God. Israel on Jumalan valtakunta tuossa ajassa. Number 2, Toiseksi, the temple of God at that time Jumalan temppeli tuolloin is a symbol of the local church. on symboli ja vertauskuva paikallisesta seurakunnasta. Insight number 3, 3. huomio. God's power is revealed when the local church come together. Jumalan voima ilmestyy silloin, kun seurakunta paikallisesti kokoontuu yhteen. Israel is the type of the kingdom of God. Israel on kuva Jumalan valtakunnasta. The temple of Israel is a symbol of the local church. Temppeli on kuva paikallisesta seurakunnasta. And when the local church assembled, Ja kun paikallinen seurakunta kokoontui, the power of God niin Jumalan voima is revealed. ilmestyy. And I believe, Ja minä uskon, as we have gathered kun me olemme koolla tässä from various churches today, eri seurakunnista the täällä, power of God Jumalan voima will be revealed. tulee ilmestymään. And your prayer Ja meidän rukouksemme and my prayer ja minun rukoukseni will be answered. Somebody say amen. Joku sanoo aamen. From the verse 11, 1 to 11 of the chapter 6, Luvun 6 jakeesta 1 jakeeseen 11. we see King Solomon addressing
the people of Israel Siinä kuningas Salomo puhuttelee Israelin kansaa. of his father David's intention to build a temple for God. Ja kertoo, miten hänen isänsä David oli antanut hänelle ohjeen temppelin rakentamiseen. However, Kuitenkin God did not allow him to build. Jumala ei sallinut Davidin rakentaa temppeliä. But God gave him a promise. Mutta Jumala antoi hänelle lupauksen. And at that juncture that Solomon was praying this prayer, Ja tuossa hetkessä Salomo rukoili. that promise has been fulfilled. Niin silloin tuo lupaus täyttyi. Our God Minä haluan. is a faithful God. It's a faithful God. Meidän Jumalamme on I say uskollinen your Jumala. God, your God Sinun Jumalasi is a faithful God. on uskollinen Jumala. Whatever he has said concerning your life, Mitä tahansa hän on luvannut sinun elämästäsi, surely niin totisesti will come to pass. se tulee toteutumaan. Somebody say amen. Joku sanoo amen. From the verses 12 to 42, Sitten jakeesta 12 jakeeseen Solomon 42. begins to pray. Salomo alkaa rukoilla. Today we have gathered to pray. Tänään me olemme tulleet koolle rukoillaksemme. With all people gathered in various places around the globe. Eri puolilta maailmaa ihmiset rukoilevat. Solomon prayed. Salomo rukoili. In Solomon's prayer, Ja Salomon rukouksessa he touched on a number of specific issues. hän kosketteli eräitä tiettyjä asioita. I cannot elaborate on all of them, En voi mennä kaikissa niissä but I can yksityiskohtiin, mention few to you. mutta mainitsen sinulle muutaman. First of all, he mentioned of when the nation or the individual sins. Ensiksi hän mainitsee kansakunnan tietyt synnit. You remember the word when? Muistatko? Number 2, Sitten numero 2. he also said that when the nation of Israel faces war, Hän muistutti siitä, että kun Israelin kansa kohtaa sodan, he also mentioned that when they are taken captive, hän myöskin muistutti Israelin kansaa siitä, että he voivat joutua vangituksi. he also mentioned that when they offend their neighbor, Ja hän muistutti siitä, että kun Israel rikkoo lähimmäistään vastaan, he also mentioned that when they face drought, famine and disease, ja hän muistutti siitä, että kun tulee kuivuutta, nälänhätää ja sairauksia, all these things niin kaikki nämä asiat can happen in the life of a continent. voi tapahtua kokonaisen mantereen elämässä. It can happen in a nation. Se voi tapahtua kansakunnassa, It can even happen in a local church se voi tapahtua paikallisessa seurakunnassa or in the life of individual. tai yksilöihmisen elämässä. But the most important thing is that Mutta tässä tilanteessa kaikkein tärkein asia on, we will be able to identify what is going on. me emme saa samaistua siihen, mitä meille tapahtuu, He said, if my people who are called by my name, vaan siihen, että jos minun kansani, joka on kutsuttu minun nimeeni, so we have to identify the situation that is happening. joten meidän täytyy samaistua tuohon tilanteeseen. Now, if you look at the prayer, you can see that the king really prayed. Jos sinä katsot tuota rukousta, niin huomaat, että kuningas totisesti rukoili. Because among the number of themes and topics that are mentioned in this chapter, Koska tässä luvussa on mainittu erinäisiä asioita, you can see that prayer and supplication niin huomaat, että pyyntö ja rukous are mentioned between 20 to 23 times, depending on the version that you are reading. mainitaan noin 20-23 kertaa näissä jakeissa, kun mainitsin. But it wasn't only prayer for praying's sake. Mutta siinä ei rukoiltu vain itse rukoilemisen vuoksi. Some people pray aloud. Jotkut ihmiset rukoilevat lujan ääneen. If you live there, Jos annat, they will break this, house down. niin ne rukoilevat niin kovaa, että täälläkin seinät kaatuisivat. And they call that violent prayer. Ja he kutsuvat sitä tämmöiseksi niin kuin voimakkaaksi rukoukseksi. Sometimes I like it. Joskus se on kiva, Not every time. mutta ei ihan aina. Because the Bible says, Koska Raamattu sanoo, since the time of John the Baptist, että Johannes Kastajan päivistä the kingdom of God has suffered violence. Jumalan valtakuntaa on niin kuin kohdeltu väkivaltaisesti. Men of violence take it by force. Ja se otetaan noin niin kuin väkivalloin. Sometimes silent prayer will not do it. Joskus on niin, että hiljainen rukous ei saa aikaa, mitä pitää aikaa, vaan pitää olla äänekkäitä ja rukoilla voikin voimakkaasti. Now, some people also Jotkut ihmiset like to pray
a very quiet prayer. Tykkäävät rukoilla like Finnish people. Hyvin hiljaisia rukouksia. I didn't know that. Their concept is that being sanctimonious, being quiet, being Ajatus on siinä, että jos ollaan hiljaa, will somehow move the hand of God. niin se liikuttaisi Jumalan kättä. You see, if I'm going to give a theme to what I'm preaching today, I would have said that prayer with virtue will bring or move the hand of God. Kun me annamme toisillemme rukousaiheita, niin me lähdemme siitä, että meidän rukouksemme koskettaa Jumalan sydäntä ja liikuttaa hänen kättään. Let's repeat it again. Prayer mixed with virtue will move the hand of God. Uskovan ihmisen rukous liikuttaa Jumalan kättä. Why am I saying that? Miksi minä sanon tämän? Because the violent prayer, Koska semmoinen voimakas, äänekäs rukous quiet prayer, tai hiljainen rukous, neither of them will move the hand of God. kumpikaan niistä ei itsessään saa Jumalan kättä liikkumaan. But what is important Mutta se mikä on tärkeää, when we come to pray kun me like tulemme this yhteen ja rukoilemme näin, is the state of our heart. on sinun sydämesi Somebody asenne. say amen. Voisiko joku sanoa aamen? So it is not the stamping on the floor or jumping around or Ei se ole se, että hypimme ympäri tai olemme aivan hiljaa. you know, church mouse. Ei seurakunta ole hiiri. You know church mouse? Church mouse. Kirkon. They are always very quiet. Ja hiiret ovat aina hiljaa. But they don't get their answers, you know, answered. Mutta hiiret ei saa rukousvastauksia. But if you come and see drummers also in the church, Mutta sitten kun tulet seurakuntaan, niin löydät sieltä rummuttajia. the drums also doesn't bring prayer answers. Ei rummuttajakaan tuo rukousvastauksia. It is the state of heart of the man or the woman who is praying. Vaan sen miehen ja naisen sydän, joka rukoilee, saa vastauksia. Hallelujah. Halleluja. The content of King Solomon's prayer was mixed with so many virtues. Kuningas Salomon rukous oli täynnä hyveitä. Among the few I can name, Niistä muutaman haluan mainita. offering and sacrificial hearts. Siinä oli tällainen uhrialtis sydän. The preparation that went into dedicating the temple was accompanied with a huge amount of offering and Kaikki sacrifice. se valmistelu, jonka Salomo sijoitti Jumalan temppelin, vaati valtavasti uhraamista. Beloved, Rakkaat, the church has been bankrupted seurakunta on aivan vararikon partaalla, because people have taken their talents, their resources into the world. koska ihmiset ovat käyttäneet resurssinsa maailmassa. So it has given the world power to dictate to the church of Jesus Christ. Joten sen, mikä pitäisi olla seurakunnan hyväksi, se on mennyt maailmaan. And if the church of Jesus Christ is to rise again, Jos Jeesuksen Kristuksen seurakunta tahtoo jälleen nousta ylös, we need to sacrifice for the kingdom of God. niin meidän tulee uhrata Jumalan valtakunnalle. Number two, Toiseksi, the virtue that accompanied the prayer of Solomon, Salomon rukouksessa oli tämä hyve. also among them is repentance and confession. Siinä oli parannuksen tekeminen ja syntien tunnustaminen. Number three, Kolmas asia, justice. oikeudenmukaisuus. Justice for the weak and the vulnerable in society. Oikeudenmukaisuus yhteiskunnan heikkoja ja syrjäytyneitä kohtaan. Sometimes people are so wicked. Joskus ihmiset ovat niin jumalattomia. They go to the house of God and they will do all the razzmatazz to attract the attention of God, but in their own homes they are being wicked to their spouses. Ihmiset saattavat mennä seurakuntiin ja herättää siellä jumalisuudellaan huomiota, mutta kotona he elävät jumalattomasti. Justice is very important. Oikeudenmukaisuus on äärimmäisen tärkeä. Neljäs asia, Forgiveness. anteeksi antaminen. We need to forgive one another. Meidän täytyy antaa toisillemme anteeksi. Number 5. 5. Humility. Nöyryys. When we come before God, Kun me tulemme Jumalan eteen, there is nothing that God is asking from you and from me Jumala ei pyydä meiltä mitään niin paljon than a humble heart. kuin nöyrää sydäntä. I have done a little study on King David. Olen tutkiskellut kuningas Daavidin The elämää. man made so many serious mistakes in life. Hänen elämässään oli lukuisia vakavia virheitä. However, my Bible tells me that God described him as a man who is after his own heart. Mutta minun raamatussani lukee, että Daavid oli mies, joka oli Jumalan mielenmukainen I mies. say, God, what is wrong here? Ja mä sanoin Jumala, että nyt mikä tässä on pielessä? Comparing David with Saul,
Kun vertaat Davidia ja Saulia, Saul's mistakes were very menial, niin compared. Saulin virheet tuntuivat jotenkin pintapuolisia. And yet God calls David a man after his own heart. Ja kuitenkin Jumala kutsuu Davidia sydämensä mukaiseksi mieheksi. I look in the life of David and I saw something peculiar. Minä katselin Davidin elämää ja huomasin jotain erikoista. The man will always be quick to admit his fault and humble himself before God. Hän oli aina valmis nöyrtymään ja tunnustamaan syntinsä Jumalan edessä. And that pleased God. Ja siinä hetkessä, Because Solomon is saying here in chapter 6 that kun luvussa 6 there is Saul, no man who does not sin. hän sanoo, ei ole ketään, joka ei tekisi syntiä. Sometimes the things that we think about, sometimes the things that we look, sometimes the things that Joskus we se, mitä me say ajattelemme tai katsomme tai mitä me sanomme, on syntiä. causes us to sin. Se saa meidät tekemään But the syntiä. most important thing is Mutta that kaikkein tärkein asia, when the Holy Spirit convicts us, kun Pyhä Henki täyttää meidät we shall be quick to humble ourselves ja antaa before meille God. synnin tunnon, niin meidän tulee nopeasti tehdä parannus. Let me add the last, Ja haluan viimeksi virtue. lisätä tämän asian. Righteousness. Vanhurskaus. Being righteous means being on the right side of God. Vanhurskaus merkitsee, että olemme oikealla puolella Jumalan kanssa. When Solomon accompanied these things in his prayer, Kun kun Salomo sisällytti nämä osa-alueet rukouksensa, when we come to the chapter 7, niin kun me siitä siirrymme lukuun 7, we see that when Solomon finished praying, kun Salomo oli lakannut rukoilemasta, fire came down from heaven niin tuli lankesi taivaasta and consumed the burnt offering and the sacrifices, ja poltti syntiuhrit ja polttouhrit. and the glory of the Lord filled Ja the temple. Herran kirkkaus täytti temppelin. My prayer Minun rukoukseni is that the fire of God will come upon us, on se, että Jumalan tuli saisi langeta and meidän God päälle. will fill us with His glory. Ja hän täyttäisi meidät The kirkkaudella. fire Tuli and the glory. ja kirkkaus. The same fire that revealed itself to Moses in Exodus chapter 3. Se sama kirkkaus, jossa Jumala kirkasti itsensä The Moosekselle same fire tulevaan. that revealed himself to Moses in Exodus chapter 19. Siinä Exodus luku 19. The same fire that came upon the disciples in Acts chapter 2. Sama tuli, joka lankesi I pray that opetuslasten päälle apostolien toisessa luvussa. when we stand to pray to the Almighty Kun God, me olemme rukoilla kaikki valtiasta that Jumalaa, fire will come upon us. tämä tuli meidän päälle. We shall be filled with the glory of Me God. saamme olla täytetyt Jumalan kirkkaudella. So we see a response of fire. Joten me näemme, miten Jumala vastasi We tulella. see a response of the glory of God. Me näemme, miten Jumala vastasi kirkkaudella. And from where we read, we also see a response of the promises of God. Ja Jumala vastasi myös antamalla lupauksia. The word of God says that if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face, Jumalan sana sanoo, että jos minun kansani, joka on otettu minun nimiini, nöyrtyy, kääntyy minun puoleni ja rukoilee, God tunnustaa promised syntinsä, that He will hear from on high. niin Jumala sanoi, että hän kuulee korkeudessa He will heal our land. ja parantaa meidän maamme. It was a promise. Se oli lupaus. That promise is there for you and for me. Se lupaus on sinulle ja se on minulle. The people saw the fire of God. Ihmiset näkivät Jumalan valon. They saw the glory of God. He näkivät Jumalan kirkkauden ja tulen. And they also received the promise of God. Ja he vastaanottivat Jumalan lupauksen. When you come to verse 3 of chapter 7, Kun tulemme aivan 7. luvun viimeisiin and that jakeisiin, is where we are going to land. niin sinne me aivan niin kuin You see, when you see the hand of God at work in your life, kun sinä olet kokenut Jumalan käden kosketuksen elämässä, there's got to be a response. niin siitä seuraa tietty tommonen niin vastaus Jumalalta. The Bible says when all the Israelites saw the fire coming down Raamattu sanoo, että kun Israel näki tulen lankeavan and the taivaasta glory of the Lord above the temple, ja Herran kirkkauden täyttävän temppelin, they knelt on the pavement he lankesivat maahan, with their faces to the ground he lankesivat kasvoillensa and they maahan worshipped ja he kumarsivat and häntä gave thanks to the Lord, ja antoivat Herralle kiitoksen saying, sanoen, He is good hän on hyvä and His love endures forever. ja hänen armonsa pysyy When you iankaikkisesti. hear the hand, when you see the hand of God in your life, Kun sinä näet Jumalan käden omassa elämässäsi, worship Him, niin palvo häntä, praise Him, ylistä häntä, adore Him. kunnioita häntä. Hallelujah. Halleluja. Today, as we are gathered to pray for the world and for the globe, Kun me olemme tänään täällä rukoilemassa maailman puolesta ja kirkkautta, a number of issues are going to be
niin on se, että rukoillaan hyveellisesti. Of offering and sacrifices. Rukoillaan uhrialttiilla mielellä. Repentance. Parannusta tekevällä mielellä. Justice. Oikeudenmukaisuutta. Forgiveness. Anteeksi antavalla mielellä. Humility and righteousness. Nöyrästi ja vanhurskaudessa. So that we can also experience the fire and the glory of God. Niin, että me saamme kokea Jumalan tulen ja kirkkauden. Almighty, Herra kaikkivaltias, bless you. Siunatkoon sinua. Amen. Amen.
Halleluja. Jeesuksen veressä on voima. There is power in the blood of Jesus. Ja siitä on hyvä lähteä rukoilemaan myös. And this is a good starting point for prayer. Amen. Are you ready? Oletko valmis? I am ready. Minä olen valmis. Okay. Can we have those prayer points? Aina mukana. Okay. Me ollaan jaettu rukousaiheet. We divided these prayer points mantereiden mukaan. by continents. Joten lähdetään rukoilemaan ja ehkä So we will pray together. Pastor Edmund, you can invite those people who are connected to different prayer topics. Is that okay? Okay. Okay, Pastor Mark, could you come here also, and then pastors from Korean churches? Okay, so you are here, okay. Would you come here also? Okay, me käytämme seuraavan tovin aikaa rukouksessa. For the next few minutes we will pray. Eri seurakuntien johtajat tulee johtamaan meitä erityisesti näihin rukousaiheisiin. Prayer to these topics. Ja ne tulevat tuonne näkyviin tuonne näytölle nämä rukousaiheet ja me lähdemme liikkeelle Euroopasta. In general will be seen on the overheads over there. Ja me lähdemme liikkeelle Euroopasta. And we start from the needs of Europe. Me tunnemme hyvin suomalaisina Euroopan haasteet. We know the challenges in Europe very well as Finns. Ja näette tuolta ylhäältä ne, mitkä ovat erityisellä tavalla poimittu. And you see those points which have been highlighted from the needs. Sekularisaatio, Secularism, kaupunkien islamisoituminen, Islamization of our cities, ateismin ja humanismin nousu. the rise of atheism and humanism. Ja kaiken tämän keskellä me rukoilemme Jumalan pyhän hengen antamaa hengellistä And in the midst of all of this we pray for the renewal in the Spirit. Joten noustaanko kaikki yhdessä? So let's stand up together and please, we all pray together. Ajatus on se, että me rukoilemme kaikki siellä, missä sinä olet, rukoilet täällä yhdessä. Mä en näitä rukouksia, en tulkkaa, koska... Praise the Lord. So the time has come. Nyt on tullut aika. And now is the time for us to pray. Ja nyt on aika rukoilla. Remember that God has given you faith. Muista, että Jumala antoi sulle uskoa. All of us in this place will have faith. Meillä kaikilla täällä, meillä on uskoa. And the Bible says in Hebrew chapter 11. Ja Hebreaskirja 11 luku sanoo. Verse 1 that now. Jakeessa 1. Now. Että nyt. Right now. Juuri nyt. Faith is. On usko, meillä on usko. Usko on luja luottamus siihen, mitä toivotaan. Ja ojentautuminen sen mukaan, mikä ei näy. Joten nyt on aika osoittaa uskoa. Ja uskon, että Jumala kuulee meitä. Me rukoilemme näitä esirukousaineiden puolesta. Me rukoilemme, että Jumalan tahto tapahtuisi. Koska me seisomme Jumalan neuvonpidossa. Me rukoilemme, että Herra koskettaisi Eurooppaa. Ja eurooppalaiset palaisivat järkiinsä. Luukan evankeliumin 15. luku. Jeesus puhui tuhlaajan pojasta. Ja että tuhlaajan poika palasi järkiinsä. Ja palasi isänsä luokse. Me rukoilemme, että eurooppalaiset muistaisivat heidän esi-isiensä Jumalan ja palaisivat Herra Jeesuksen. Me tulemme sinun eteen. Rukoillaan. Halleluja. Halleluja. Avaa suusia. Rukoile näitä rukousaiheiden mukaan. Euroopan puolesta. Halleluja. Herra, me palvomme ja kiitämme sinua. Kosketa Eurooppaa. Halleluja. Jeesus, Herra. Herra, palauta Eurooppaa. Palauta Eurooppaa.
Jesus' name we pray. Jeesuksen nimessä me rukoilemme. I believe that the presence of God is here. Ja uskon, että Jumalan läsnäolo on We are täällä. going to pray now Me tahdomme rukoilla concerning the Islamization of our cities. kaupunkiemme islamisoitumisen That project tähden. will fail. Herra, että se projekti epäonnistuisi. That project will fail. Epäonnistukoon se projekti. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. It is the will of God that will be done. Jumalan tahto tapahtukoon. Shout it with me. Europe is for Jesus. Sano minun kanssani, Eurooppa kuuluu Jeesukselle. Say it again. Sano Europe is for uudestaan, Jesus. Eurooppa kuuluu Jeesukselle. Say it again. Europe is for Uudestaan, Jesus. Eurooppa kuuluu Jeesukselle. Hallelujah. Halleluja. You know, because the Bible says in Psalm chapter 24, Koska Raamattu sanoo psalmissa 23, verse 1, jakeessa 1, the Bible says the earth is the Lord Raamattu sanoo, and the fullness thereof, että maa kuuluu Herralle. the men and they that dwell therein. Halleluja, kaikki So we kuuluu Herralle. declare that Europe is for Ja me Jesus. julistamme, että Eurooppa So on we are going Jeesukselle. to pray Ja me rukoilemme, that the Islamization of European että cities will fail. eurooppalaisten kaupunkien islamisaatio epäonnistuisi. Jeesuksen Let nimessä. us begin to pray right now. Rukoillaan nyt yhdessä. Rukoile tämän asian puolesta. Father, Lord, we worship you, that we praise you. We plead the blood of Jesus. Father, Lord, we pray that you will arise and let the weapons of the evil concerning the Islamization of Europe, let it arise and let it crumble. Let it arise and let it crumble. For the Bible says that you are the man of war. You are strong and you are mighty in battle. Let it arise today and put an end to the Islamization of Europe. Father, Lord, let the fire of Islamization of Europe be quenched today. Lord, arise in your fury. Let the Islamization of Europe come to an end. Let them be defeated in the name of Jesus. Halleluja, halleluja, halleluja. Amen. Rukoillaan seuraavan rukousaiheen puolesta. Me rukoilemme tätä ateismia ja humanismin nousua vastaan. Siinä on hyvin vaikeita kysymyksiä. Mutta meillä on Kristuksen rakkauden antama voima. Vain tämän rakkauden kautta me voimme antaa vastauksen. Koska rakkaus peittää syntien paljouden. Rukoillaan nyt yhdessä tämän kolmannen aiheen puolesta. Halleluja. Let's pray. Rukoillaan. Father, we thank you. We thank you for your love. You have brought us here. Father, we witness, we see the rise of ideologies which are against you, your love, against God, against Christ. Father, we don't want to fight, but we want to fight in a spiritual way. We want to really pray for your people, Father. Father, so many ways to hinder us, to prevent us going to the enemies, hinder us to see Christ. The enemies hinder us to seek your face. Father, but we have a power. We have the Spirit of the Lord. Father, we have a power of love. Father, pour your Spirit into us so that we can pray. Can stand up for you, Father. We can show your love, Father. We are weak, but you are strong. Father,
Your love is beyond understanding. We stand in the rock, which is beyond our understanding. We rely on your love, Father, to show the world. Really bring the people to God, our Lord. In Jesus' name we pray. Let's continue to pray for call for spiritual renewal. Hengellistä uudistumista Eurooppaan. We hear lots of difficulties. Me emme voi ratkaista tämän mantereen ongelmia itse. In this difficult time, why we are called to be here. Muistutaan itsemme siitä, mihin meidät on kutsuttu. I'm sure I do believe this is God's calling. Minä uskon, että tämä on Jumalan kutsu meille. To pray for the people around us. Rukoilla ympärillä olevia puolesta. For Europe. Euroopan puolesta. We are here to pray for people. Me olemme rukoilemassa ihmisten puolesta. Let's pray together. Rukoillaan hetki hengellistä heräämistä. Halleluja. Kiitos Jeesus, anna meillä herätys. Halleluja. Anna henkesi tuomaan herätys. Ideology, the humanistic ideology, that you have mercy will come upon the people of Europe. For the Bible
says, Sillä Raamattu sanoo, when sin, iniquity abound, missä synti on grace suosittu, abound much more. We plead and we weep on their behalf. In the name of Jesus. And Father, we pray for renewal. We pray for revival.